Yleisin puute, mikä eri työyhteisöjen työturvallisuuskoulutuksessa on se, että ollaan ikään kuin jätetty kokonaan pois uhkatilanteisiin valmistautuminen ja varautuminen. Eli toisin sanoen ollaan ehkä harjoiteltu sitä palohälytyksen varalta tulevaa poistumista kokoontumispaikoille, ollaan harjoiteltu toimintaa palohälytyksen aikana, ollaan tarjottu ehkä jonkinlainen ensiapukoulutus henkilöstölle, mutta sitten ei ollakaan tarjottu minkäänlaista käytännön koulutusta esimerkiksi uhkaavasti käyttäytyvien asiakkaiden kohtaamiseen tai joihinkin muihin uhkatilanteisiin. Voi olla jonkinlaista uhkatilanteisiin liittyvää ohjeistusta esimerkiksi turvallisuus- ja pelastussuunnitelmassa, mutta niitä asioita ei ole millään tavalla koulutettu eikä jalkautettu henkilöstölle. Tämä on oikeastaan se yleisin puute, mikä mulla tulee kouluttajana vastaan.